No ei sinne päinkään. Aamukahvilla, kello on 1:30. Hups. Ei, kyllä mä heräsin jo 10:00. Ihan oikeesti. Mutta sitten piti se venytellä. Selkä oli ihan jumissa. Sitten hyvä, että pääs kävelemään. Pohkeet oli niin jumissa. Että kyllä se mun porras juoksukävely tekee jotakin pohkeelle. Ja huomenta, oikein hyvää huomenta. Joo, ei ollut kiva herätys taas kun näin pimeetä ja näin ankeeta, mutta nyt ei ole kynttilää palaamassa, mutta tuommoinen lämpimän värinen lamppu tuossa noin, niin se jotenkin kyllä piristää kummasti. Onhan kynttilän valokin semmoinen lämmin, niin tuota. Katossa mulla onkin tätä tuommoinen valkoinen valo, mutta se ei piristä jotenkin. Tuommoinen lämmin valo on, antaa jotenkin semmoisen. No, auringon valokin on lämmintä. Joo, mutta eipä tässä. Niin kuin mä join aamulla kaakaota, niin sen takia mä nyt vasta oon kahvijuonissa tässä vaiheessa. En oo vielä syönyt mitään, kun tuota yritin tässä vähän maalailla. Mä aloitin uuden tuota 4:30, joo, mutta kaikkeen tottuu, ei siinä. Jos olisit mennyt nukkumaan niin kuin minä, niin tuota kello oli ainakin 1 silloin. Mä katsoin sivusilmällä semmoista leffaa, missä oli tämä Jason Statham ja mitä lie hai, jättikokone hai ja sitten sillä oli jättikokone mustekala. Ja mutta siis sivusilmällä katsoin, on mä nähnyt sen joskus ennenkin, niin tuota. TikTokkeja katoin ja taas tämmösiä narsistijuttuja ja semmosia. Toissa iltana tuli surullinen elokuva. Se oli tota vanha elokuva, mutta Sean Penn ja Susan Sarandon oli siinä. Ja se oli siis se siinä oli se kuolemaan tuomittu tyyppi. Siis se ootti siellä. Se oli nunna se Susania. Oli sen tukihenkilö. Käypäs on muuten kylmä kahvi. Nyt maistuu pahalle. Mikä Obama Security? Ei ollut semmonen elokuva kyllä. Mutta mikä tämä on? Mitä veikkaatte? Mä ensin ajattelin, että mä teen semmosen, että sen voisi avata, kun täällä on siis lasipurkki sisällä, missä on vielä kansikin. Mä laitoin siihen foliota päälle, vähän niin kuin muotoilin sitä. Mä yritin sitten leikata tästä näin, että saisi sen kannen pois, että tämä olisi niin kuin kaksiosainen. Siis veistä ei ole kukkopilli. Voisi kyllä olla tietysti semmoinenkin, mutta niin, voisi kyllä tehdä kukkopillinkin, totta, paperimassasta. Niin, mä yritin leikata, mutta en mä saanut sitä. Foliosta tulee yllättävän kovaa sitten, kun se tuota on useampi kerros päällekkäin, niin tuota
En tiedä. Kyllä kai sen loppujen lopuksi olisi saanut sitten leikattua, että olisi saanut kaksi osaa. Siis tästä tulee tämmöinen veistos. Kyllä siitä kissa on tulossa, vaikka ei ihan näytä vielä siltä. Mä yritän tehdä vähän semmoisen itämaisen kissa, eli se on tämmöinen laihempi luikku. Mutta se olisi ollut kiva, kun se olisi sekä patsas, että se olisi myös käyttöesiin. Eli siinä olisi ollut purkki sitten siinä näin. Mutta toisen kerran sitten sellainen, että tästä tuli tämmöinen umpinainen sitten. Ja kun sitten laitoin paperisuikaleita siis tuolla liimavesiseoksella ja sehän ei tartu tietenkään folion kiinni, mutta ei se haittaa. Se on nyt folion tuolla sisällä. Tehdään tästä näin. Siellähän se, sinne se jää sisälle, vaikka se on siinä kiinni, ei se mitään haittaa. Mutta joo, periaatteessa tämä alku oli helpompi, siis silleen niin kuin ajattelee sitä, niitä mun toisia patsaita, mitkä on vielä vaiheessa, että en oli rautalankaa ja no ensin laitoin ihan sanomalehtipaperia, semmosia myttyjä sinne teipillä ja sitten vasta paperisuukaleita päälle, mutta kyllä tuo folio on oikeastaan helpompi, kun se on muotoiltavissa ja se pysyy niin kuin sillai. Ja eihän sitä ei tarvi laittaa silleen tiiviisti näin, vaan siis se on tarkoitus vaan, että rutistelee sen semmoisen niin kuin muotoon, niin sitten sitten paperisuukaleita päälle. Mutta kaikkia muitakin voi käyttää. Paperirullia, vessapaperirullia, talouspaperirullia, pahvilaatikoita. Kaiken maailman turhia esineitä voi käyttää runkona, jos tämmöinen veistosten teko kiinnostaa. Tähänkin voi sitten laittaa niin kuin esimerkiksi, no päätä pitää tätä nyt vielä muotoilla, ei tämä nyt ole valmis, mutta niin kuin, toisaalta voisi siitä tehdä semmoisen hyvin yksinkertaisen. Joo. Niinpä. Kanaverkosta voi tehdä kanssa kyllä. Sitä voi käyttää runkona, siis sitä voi tehdä ihan pelkän kanaverkkoveistoksenkin. Tai sitten voi käyttää sitä runkona ja päällystää. Paperimassan lisäksi voi käyttää jotain kipsi. Okei, jos kipsi on aika painavaa sitten, niin sit tarvii, no riippuu aina koosta. Mitä isompi kokoinen, niin sitä enemmän se tarvii sitten sitä runkoakin sinne vahvistaa. Mutta joo, hienoja veistoksia on kanaverkostakin niin kuin ihan pelkästään sellaisenaan. En ole vielä ihmishahmoja tehnyt tuonne pihalle kyllä, että Niin. Mut joo, kyllä. Kyllä niistä saa hienoja tehtyä ja ihan siis rautalangastakin. Yksi ihana. Ja kaiken maailman romustakin saa kyllä. Kyllä ne tekee hienoja veistoksia. Tosin sitten pitää olla jo hitsausjuttuja, taitoja ja semmosia juttuja. Mutta joo, olisi kyllä kiva saada pihalle semmosia veistoksia. En tehnyt tänä kesänä sitä betonijuttuakaan. Piti kokeilla betonivalujuttuja, mutta niinpä se jäi taas tekemättä.
kaverin luona kuorin jo yhden pölkyn, että teen siitä jotakin. En ole puuta paljon veistellyt, mutta niin kuin mä ajattelin, että mä teen siitä olkkariin niin kuin kukka. Mikä se on? Kukka tämmönen pylväs. Ja mä ajattelin, että mä veistän siihen jotakin naamoja tai eläimiä tai jotakin vastaavia, mutta jaa. Saapa nähdä, vieläkö se on siellä vai joko se on polttanut sen. Nyt lähtee ääni. Näytä iten napa. Ei mun navassa ole paljon nähtävää. Mut siinähän se vilahti. Mitä sanotte tästä? Tuleeko pannit? Ei voi tulla. Ei ole nännejä näkyvissä. Tämä on vielä vaiheessa, ei saa paljon arvostella, mutta on se kumma. Miten tuo toinen tissi on aina isompi? Se on vähän niin kuin itselläkin. Tuleeko se kaikista naamoista, jos sä teet aina, kun sä vaikka sulla olisi mallikuva ja vaikka sä piirtäisit sen läpi sen jostakin lehdestä, vaikka otat kuvaa ja piirrät sen läpi, niin sitten kyllä siinä sitten maalatessa, niin jotenkin ne alkaa muistuttaa aina itseä. Onko se siinä, että kun peiliin kahtelee, niin se on niinku omat piirteet on ne tutuimmat kuitenkin sitten, että aina ne muuttuu vaan kummasti sitten niin kuin itteensä näköiseksi. Naapuri nauraa, pojat. Napa näkyy. Niin, lapsena naureta, että napa näkyy. Jop. Kattakaa, tästä voi tulla aika söpö. On sulonen, vaikka se nyt ei ole vielä edes lähimainkaan kanssa valmis, mutta pitää olla monta aina, kun yhden pitää aina kuivua, niin tämäkin on, miten voi olla tämmöinen yksinkertainen auringonlaskennan helekutin vaikea tehdä. Kyllä mä sanoin, että öljymaalit olisi helpompia, mutta kun nyt on pakko maalata akryylillä, jos aikoo saada valmiiksi perjantaiksi. En ole töissä. En ole töissä. Oletko sinä? Perjantaiksi meillä on vuosinäyttelyyn pitää viedä töitä täällä Äänekosken taiteilijaseuran vuosinäyttelyyn viemme. Meillä on vuosinäyttely kerran vuodessa ja siinä on aina jyrytys. Sitten meillä on kesänäyttely, missä ei ole jyrytystä. Niin perjantaiksi pitää viedä sitten jotakin sinne ja siis se on kirjaston hoikkassalissa on aina se vuosinäyttely. Tai no ei aina, kerran oli. Jyrytys on siis semmoinen, että joku otetaan sinne. Ilmeisesti nyt tulee tuolta Saarijärveltä semmoinen taiteilija kuin Jouko Hakselli. Niin ellen nyt valehtele sitten ja muista väärin, mutta niin kyllä se oli se.
Se tulee jyryttämään, eli sitten kun on kaikki taulut sinne viety, niin se niin kuin katsoo niistä semmoisen, että mitä sinne otetaan. Ja meillä nyt on ollut silleen taiteilijaseurassa, että jokaiselta ei pidä kaikki olla tauluja. Saa olla myös veistoksia. No, meidän seurassa nyt siellä on ollut veistoksia ja tauluja. Kyllä kai se voisi olla jotakin muutakin. Emmillä oli kerran semmonen, siis tämmöstä, että oli niinku videokuvaa. Siis semmoset olisi kivoja, justiin koska en ole tehnyt makrameeta, mutta hei, elääpäs nyt kysele koko ajan, kun minä kerron nyt yhden asian kerrallaan. Eli jyrytys on se, siellä on ollut taiteilijoita, siellä on ollut myös jotain muitakin ihmisiä, mutta jotka jollakin lailla on taiteen kanssa tekemisissä, niin ne siis niin kuin päättää, mitä sinne otetaan. Ja meidän seuralla on sellainen niin kuin ajatus, että jokaiselta otettaisiin nyt vähintään kuitenkin yksi. Mutta niin kuin, kyllä me viemme sinne ainakin meidän äitin kanssa niin aina monta taulua. Viiskin on viety ja usein on kaikki otettu, jos ei olisi paljon tauluja tuua sinne, niin sitten otetaan enemmän, mutta jos tuodaan enemmän, niin sitten tietenkin. Mutta ne niin kuin tavallaan päättää sen kokonaiskuvan siitä näyttelystä. Niin kuin sillain. Mutta joo, mitäs muuta? Makrameetta, joo, en ole tehnyt makrameeta, mutta kyllä mä katsoin niitä videoita, kun jokukin teki, niin pitää olla hirveän pitkiä lankoja ja aika paksuja. Joku teki jonkun semmoisen topinkin ja mekkoja ja tosi hienoja on kyllä. Ja tavallaan aika yksinkertaista kuitenkin. Mutta eipä ole semmoista mikä se on, se semmoinen mallinukke, mitä ne puvustajat käyttää. Niin sillehän se olisi helpompi niin kuin rupeepa omaa tähän näin tekemään, niin ehkä sitten suunnat on vähän hakusassa, että kumpaanko suuntaan käännetään. Mut joo, mun piti kokeilla semmoista toppia tai mekkoa. Se oli varmaan semmonen toppimekko, mikä se olikaan, mä en muista. Niin tavallaan, että voi pitää bikinien päällä semmonen ranta. Mekko. Joo, siellä saa tauluille laittaa hinnan, jos haluaa. Olen mä joskus laittanut tauluille hinnan, mutta en mä nyt aina oo sitten laittanut kuitenkaan. Mutta on, sieltä löytyy yhteystiedot, että jos joku nyt haluaa ostaa, niin yhteystiedot löytyy, niin saa kysellä. Jumppavideoita. Jaa. Nyt on pohkeet niin jumissa, että ei päässyt kävelemään aamulla kunnolla. Okei. Joo. Joo, ja eikö sekin ole makrameita, kun tehdään näitä kukkapurkeille näitä roikkuvia systeemejä? En ole tehnyt semmoista kautta. Joo.
Kyllä, silleenkin saa tehtyä kaikkea hienoa. Että mielikuvitus on rajana siinäkin, että... Tämä on taas, mä en tiedä miksi mä otan näin vaikeita projekteja, kun tämä akka siis on ihan päästä tehty. Tässä oli ne miekat, oli tässä näin ensi eessä, mutta mä otin ne pois nyt. Mä löysin mallikuvan netistä, mutta silloin pienemmät tissit. Mä halusin tehdä isommat tissit. Niin yritän nyt sitten taas päästä kuvitella, että miltä ne isommat tissit näyttää. Tosin voinhan mä katsoa peiliin, mutta se, että valaistus saadaan tämmöiseksi, mikä nyt tässä on jo naamassa, niin ylhäältä näin. Ei, miksen mä voin vaan tehdä, olla mallikuva ja tehdä sen perusteella. Ei mun mielikuvitus riitä kaikkeen. Tää oli, mä löysin hienon joku oli tehnyt hienon kauristaulun. Se oli semmonen hyvin, mulle tuli nyt jo vähän enemmän väriä tähän turkoosia ja näin. Siis se oli semmonen hyvin, hyvin vaalea. Siellä oli vähän semmoista siniharmaata. Kaurissa oli just tämmöistä vähän oranssia ja punertavaa. Mut semmonen hyvin niinku vaaleanruskea valkoinen tausta. Mutta joo, tää on jotenkin ihana. Tää on niin ihanan vaalea tuo tausta. Vielä mä vaalennan sitä osittain, mutta joo, mä tykkään kyllä nyt värityksestä. Mutta helpompi, kun on mallikuva, niin tehdä. Ei tarvitse kaikkia kuvitella. Ja eläimet on sitä paitsi helpompia kuin naamataulu. Joku kauriskin, niin se on aika... Siinä on niin yksinkertaisia muotoja tavallaan. Siinä on aika neliömallia ja suoria linjoja, mutta mietipäs nyt naista, kun on tommoset pallot ja naama varsinkin, niin on pirun vaikea, kun siinä on niin monenlaista muotoa. Ja sitten kuvitella, että miten se valo tulee ja... Niin. Joo, mä oon joskus tehnyt, lyijykynä homman, siis niinku muotokuvan lapsista. Yhdistin kaksi eri lapsen kuvaa. Siis kummastakin lapsesta oli erikseen siis kuva ja mä yhdistin ne siihen samaan kuvaan. Okei, sekään ei ole aina niin helppoa, jos valo tulee molemmista, niin kuin molempiin eri suunnista, niin. Mutta joka tapauksessa semmoisen olen tehnyt. Mutta kun... Joo. Eläimiä voisin tehdä mieluummin. Ihmiset on aika... Saahan ne just samannäköiseksi, niin se on niin vielä ainakin semmoista niin. Se ei ole rentoa hommaa. Se ei ole tämmöistä, niin kuin, että sulla on vapaat kädet tehdä, eikä sen tarvi olla samannäköinen, vaan siis kunhan se on ihmisen näköinen, niin se on jonkun ihmisen näköinen, eikä sen tietyn ihmisen näköinen. Koiria on kuitenkin, vaikka koiratkin on, vaikka sulla olisi tietty rotu, niin okei, ne on aika lailla samannäköisiä. Mutta silti niissä on eroja, mutta
ei kuitenkaan niin paljon kuin ihmisissä. Vai oma TikTok? Jaahas. Tein mä Facebookiin taiteelle niin kuin oman jutun, mutta en ole paljon jaksanut päivitellä ja sitä paitsi se on vähän arveluttavaa niin kuin laittaa toisaalta tommosia. Pitäisi olla niissä ne vesileimat ja paljon sulla, kerro sä ensin. Joku kysyy ääolta, että paljonko sulla itellä. 152. Jahas. Mä en muista, mikä oli joku keskiverto. Oliko se joku 135 ehkä? En oo tehnyt sitä isompaa testiä, mikä on se varsinainen ilmeisesti aika kauan aikaa viepää. Mä oon tehnyt semmosen, mikä ehkä puolessa tunnissa. Niin, pikkusen keskivertoa parempi, että ei mikään, en mikään älyjättiläinen ole, paitsi että siinähän mitataan vain logiikkaa. Siinä ei mitata esimerkiksi sanallista älykkyyttä tai tämmöistä kielellistä, eikä visuaalista, eikä mitäs muita taitoja ihmisellä voi olla? Visuaalista ja siis niin kuin älykkyydellähän on niin monta voi olla älykäs niin monella tavalla. Mutta siinä mitataan pääasiassa logiikkaa. Niin, ei niin. Mutta ilmeisesti mulla on semmonen silmän ja käden yhteistyö on aika hyvä. Siis joo, siihen ei varmaan ole mitään testiä muuta kuin mun pappa oli tarkka ampuja sodassa. Ja siinähän tarvii kans silmän ja käden yhteistyötä. Ja sieltä kai se tulee semmonen piirustustaito ja semmoista. Niin, mitä silloin väliä? Paljonko se piti olla, että mensaan pääsee? Se taisi olla aika paljon. Mutta sekin on jännä, että semmoset ihmiset, jotka on voinut No, niinhän ne sanoo. Ai, se on sitä nyt, joo. Okei. Et ole hyvä missään. Vaikka noin korkea älykkyysosamäärä. Ja en usko. Kaikki on hyviä jossakin. Mäkään en oikeastaan. Mä en oo silleen tosi hyvä missään. Koska koska mä haluaisin tehdä sitä ja tätä ja tuota ja vielä kaikkea muutakin, niin jos keskittyis yhteen asiaan, niin siinä voisi tullakin hyväksi, mutta kun mä laulan bändissä, en tule siinä koskaan loistavaksi. Jos mä keskittyisin pelkästään laulamiseen, niin musta ehkä voisikin joskus tulla jotain, siis hyvä siinä. Mutta mä haluan laulaa, mä haluan tanssia, mä haluan joogata, mä haluan maalata.
pitäisi maalata, niin minä alan sitten kokeilemaan, että hei, mun piti kokeilla sellaista. Tämäkin tuli siitä, kun mä näin yksi TikTokkaaja, niin tekee semmosia, se foliosta tekee jotain, sitten kuumaliimalla se liimaa siihen jotakin helmiä. No, siitä se ajatus lähti, mutta sitten mä ajattelin, että pysyykö se miten kasassa pelkkä folio. Kovettaako se kuumaliima sen sitten niin kuin. Ehkä, pitää kokeilla. Mutta niin, mä oon tämmönen kokeilija. Kaikkia pitää, siis, joo, uusia ideoita. Mä oon siis ideoija pääasiassa. Uusia ideoita tulee aina, sitten mua jo kyllästyttää nämä vanhat jutut. Loppuun saattaminen on todella vaikeeta. Mutta toisaalta se on sitten taas, kun oot ährännyt näitä niin kuin näin, niin kuin nytkin, en mä tässä maalannut pitkään aikaa, että kun oli omenatouhua ja lämpöpenkin rakentamista ja kaikkea muuta vastaavaa, niin ei ole tässä kerinnyt maalaamaan, mutta sitten onneksi on semmoisia puolivalmiita, missä niinku, no ainakaan joissakin niin ei sitten mene kovin kauan, kun saa valmiiksi, mutta joissakin taas sitten niin ei niistä meinaa tulla mitään. Mutta joo, sitten mä teen käsitöitä, mä teen villasukkia ja sekin on vähän semmonen sen takia, että mä pureskele mun sormia, kynsinauhoja. Niin sitten on hyvä olla kutimet kädessä näin, etten mä syö. Koska siihen voi, ettei pureskele näitä. Sekin on vissiin joku ADHD-piirre, että kun järsii näitä kynsinauhoja ja sitten on ihan järkyttävät. En pure kynsiä, mutta kynsinauhoja. Niin. Okei. Okay. Siihen toimisi sekin, jos koko ajan puputtaisi jotakin, mutta sitä mä en nyt halua koko ajan tehdä kuitenkaan. Niin. Kutimet on siinä hyvä asia sitten. Mutta orava menee puussa. Vai että pusu? Siinä on sulle pusu. Niin, mitäs muuta mä teen? Niin. Kaikkea mahdollista. Koruhommia mä oon tehnyt. Nyt en ole tehnyt paljon koruja, mutta helmiä kyllä löytyy. Siitä se tuli sitten se. En ole koskaan liimannut folion päälle kuumaliimalla mitään helmiä. Ei ole kyllä tullut mieleenkään, mutta se ainakin näytti, että kun on se folio, niin ne helmet siinä on aika sillai sädehtivät semmoset. Joo, ja sitten mulla on semmonenkin juttu, siis no sitten mä oon tehnyt huovutusta ja Vaikka mitä. Sitten mä tykkään kierrättää. Sitten mä oon noita farkkukangasta yrittänyt tehdä jotakin, yhdistää silleen virkkausta ja farkkukangasta. Ja mut joo, en mä tiedä. Ehkä mun pitäisi olla ideoija pikemminkin kuin tämmönen tuotteiden valmistaja, koska en tiedä. Suunnittelija siis. Mä oon hyvä suunnittelemaan. Jonkun mun pitäisi tehdä ne loppuun asti. Mutta joo.
mä oon siis ollut niinku pikemminkin piirtäjä alun perin, että niinku haluan nimenomaan mennä tämmöiseen maalauksellisempaan suuntaan, että se ei ole piirustus, vaan se on maalaus. Mutta no, se on vielä tuota se on vielä työn alla oikeastaan. Mutta nyt laitetaan purkit välillä kiinni, koska mä haluan syödä jotain. Mä en oo syönyt vielä mitään. Ja sitten tänään on taas bänditreenit. Ja eilen oli tosi kiva olla pihalla. Mä ajattelin tänäänkin, että vitsi, olisi ihana tehdä ruokaa pihalla. Mutta okei, siinä eilen taisi sataa vähän vettä ja minä jätin sen padan auki ja nyt se on varmaan märkä ja pitää kaataa ne tuhkat ja hiilet pois sieltä. Mutta niin, se nyt ei ole niin nopeata ruoanlaittoa kuitenkaan ja tässä on ei hirveästi aikaa, kun on ne bändireenit sitten ja joo. Ei se ole mä en voisi tehdä semmosia videoita, maalausvideoita, koska ei tämä on yhtä hampaan kiristys tämä mun taiteen tekeminen. Ainakin ilman mallikuvia. Tää ei ollut niin hankala kuin oli mallikuvat. Nääkin oli erikseen nämä kuvat, mutta mä yhdistin ne. Ja mä oon kyllä hyvin tyytyväinen tähän näin. Tääkin on vesiväripaperille tehty. Joo, ei ole pohjustettu. Siinä on kanssa semmoinen yksi juttu, että kun se ei ole pohjustettu ja sitten sä laitat siihen sitä akryyliä, niin joo, sehän aika kummasti sitä imee sitten, että niin. Mutta kyllä, sitten kun siihen tarpeeksi monta kerrosta laittaa, niin ei se sitten enää ime sitä ja sitten se alkaa pysyä sen värisin. Siis akryylillähän voi tehdä semmoista vesivärityyppistä. Sitähän voidaan siis paperille, pohjustetulle kankaalle ei voi tehdä niin siis vedellä ohentaa niin paljon, koska sitten se ei pysy siinä. Mutta näin. Nyt syymään jotakin. Tämä tissinainen näkyy sillä taustalla. Okei, tästä on hyvä katsoa, että ihan liian valkoiset ne on vielä. Mutta ne nyt on vasta hahmoteltu. Tuollakin on semmoinen tissinainen, mikä ei kyllä valmistu ikinä. Tää on ihan kiva, paitsi että mä en tykkää tästä puusta. Se on aika ruma. Muuten se on ihan hieno. Tässä on meidän äitin tekemiä juttuja. Täällä on tämä merenneito, joka siihenkin taisi jo öljymaalia laittaa, niin ei sitä
sitä nyt tässä vaiheessa aleta tekemään, koska se kuivuu hitaammin, niin tuota sillä lailla. Tässäkin olisi kiva malli tehdä. Mutta mitenkä tuotakaan alkaa muuttamaan, että se ei tota, siitä voisi tehdä tämmösen. Joo. Ei nimi. Tässä me syödään. Mulla ei oo oikeastaan edes syömistä hirveesti. Hummusta, tää on hyvää. Me syödään sitä, mitä täältä nyt löytyy. Elikkä ei paljon mitään. Makkaraa. Omia tomaatteja. Siellä on leitavi mustaa. Ei se haittaa. Leikataan pois. 3 omaa tomaattia vielä löytyy. Otetaanpas vaikka 1/2 hilloa. Pakko syödä nyt kaikkea, mitä täältä löytyy. Muuta ei voi syödä, kun ei muuta ole. Ostin tämmöstä muuten Lidlistä. En ole vielä maistanut, enkä aukassu. Sui. Sitten meillä on tämä pesto täällä avattuna. Mitäs näistä keksitään sitten? Tehdään noista joku yhteis... dippiä. Tämmösiä löytyy ja vielä tämän verran löytyy näitä rehuja. Niin mä valehtelin, että tässä Lidlin proteiinisalaatissa on auringonkukaversoja, mutta eihän nämä ole, kun nämä on jotakin ihmeen valkolupiinia. Mutta samannäköisiä. Sitten täällä oli herneenversoja. Ja tämä oli suolaheinä. Ja siis siinä luki joo, että herneenversoja ja salaattiherneenversoja. En tiedä mitä ero niillä on. Tämä on parhaita. Mutta joo, se on kallis se. Melkein 3 euroa ja enhän nyt syö parilla kerralla. On mulla vähän vielä tofua. Syödäänpä sitä. Siinä kaikki. On mulla vielä omenamehua. Homemade apple juice, jota mun on pakko ottaa jonkun vihreän kanssa. No nythän mulla on tätä vihreätä. Kettää ei kiinnosta mun syöminen. Kummallista. Pitäisikö käydä vaihtaa vaatteita, niin alkaa kiinnostaa. Missäs mun kuppi? Spiruliinaa.
Minäpäs käyn vaihtaa vaatteita, kun kello on jo noin paljon ja... Sillä lailla. Katsokaa minkälainen home mulla on. Ette oo varmaan nähnyt ennen tällaista. Tämä on itse asiassa entinen villapusero, joka oli vähän lyhyt. Okei, näköjään nyppyytyy hyvin äkkiä. Pikkusen virkkasin tähän vyötäröön. Näin, että se pysyy paremmin päällä, mutta sillä lailla. Kierrätys on hyvä asia. Mutta mitäs me nyt kehitellään näistä oikein? Jos mä laitan nämä kaikki vaan lautaselle ja sitten vähän dippailen tuota makkaraa ja tuota paprikaa siihen. Eipä näistä oikein muuta voi kehitellä. Hummus on älyttömän hyvää. Tämäkin on aika kallista. Silleen ajateltuna, että tää on tämmönen pikkunen purkki vaan. Hyvin rasvastakin on. Moi! Mites menee? Taitaa olla tämän vuoden puolukka sosetta. Ei tänne voi mennä tätä. Mihin mä laitoin sen mehu?
No, tuossahan se on maalatessa mennyt. Enpä mä mitään muuta ole aikaiseksi saanut. Aamulla jäin kaakauta. Heräsin 10 aikaa, mutta sitten vähän venyttelin tuolla ennen kuin nousi ylös. Ja no kyllä nyt alkaa puhkea pikkuhiljaa vertymään, mutta hyvä, että pääsin kävelemään aamulla, kun että 5 kertaa kumpaportaat ylös alas, niin kyllä mulla vaan menee kohteet juniin. Muuten ei tunnu missään. Puolukoita olisi pitänyt enemmänkin kerätä, mutta siellä oli niitä hitsi hirvikärpäsiä, niin mitenkä niiltä voi suojautua, en ymmärrä. En mä tiedä, voisiko tätä syödä tälleen peltiin, tän täällä käsketään kyllä paistaa tää, mutta nyt minä tiedän, on minä näitä popsinut peltiltä. Niin, maalailin sitten tuossa ja kummasti se aika vaan on siinä mennyt. Perskule. YV:tä. Mitäs YV:tä sulla nyt on asiaa? Onko se jotain salaista, mitä ei voi tähän laittaa? Makkara. Ai niin, makkaroille ei saa tehdä näin. Eikä makkaroita saa syödä livessä, koska se huolestuttaa kukahtuja. Mutta tämä pitää lämmittää ja missäs me nyt lämmitetään sen loppulautaset kesken. Lämmitetään kupissa. Kukas sen sama, missä se lämmitetään. Eikö se voi lämmittää tässä? Tuo menee pois. Tuo menee pois. Vai sillä lailla. Joo, no se on hyvä kysymys. No kuule, Friskissä tietenkin pääsee laittamaan mulle viestiä. Ja se linkki löytyy Instagramista. Tämmönen pötkylä. Nää on kyllä niin hyviä. Nederlande. Elikkä mikä se on, hollanti? Netherlands. Eikö se on hollanti? Joo, eiköhän yksi riitä, ehkä. Nyt pitää välillä saada ne pois, saada tilaa.
Joo. Laitapas sinne viesti. Tuokin pois. Ja tuo. No perskule. Minä syön tämän kuitenkin kulilla. Meillä ei olla niin nöpönäkkiä. Kyllä on muuten kotona tehty omenamehu älyttömän hyvää. Mä oon laittanut mun omenamehut pakastimeen. Koska on mulla tommonen ulkomaakellari, mutta ei niitä nyt niin paljon tuu kuitenkaan, että pakastimeen mä oon laittanut. Tämmöset hienot kannet pitää säästää. No niin, tämä makkara on vähän niinku päästänyt pihalle. Missä mun kaikki puukot oikein on? Maistetaan, onko tämä syötävä? Oikein hyvä. Tämä ei ole varmaan oikein optimaalista ruokaa mulle. Muuta kuin kesällä. Siis kylmä salaatti ei sovi tämmöiselle vatakapha kylmälle tyypille. Pitta ihmiselle sopis, eli semmoiselle kuumakalle tyypille. No. Tehdään tässä tosia pitkulaisia jatkeja. Vaikka työ varmaan tykkäisi, että mä syön tälleen kokonaisena. Tämmöisiä jättipitkiä jatkeja. Salam, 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 salam vai salam? Kuulostaa.
kuuluuko siinä H vai ei. Kyllä mä tykkään suippopaprikasta enemmän. Nämä on tämmösiä makeampia. Kuuma pieni pötkylä. Joo. Ihan syötävää, mutta ei tämä. Oikeastaan mä tykkään vaan Wilhelmistä. Mutta kyllä tämä nyt menee, kun ei ole muutakaan. Maistetaanpas nyt omaa puolukkaa hillon kanssa. No joo. Testataanpas, onko tässä potkua. Eihän se tule edes purkista ulos. Joo. Maistetaanpas ensin näin. No, aika mietoa. Vähän niinku ketsuppia, missä olisi vähän potkua. En sanoisi chilikastikkeeksi kyllä tämmöistä. Ihan ketsuppia. Ai niin, pitäisikö vielä pestoakin laittaa vähän sen. Pitäis käydä ottaa allergialääke. Eilen jäi taas ottamatta. Ja kyllä huomaa, kun taas yskittää, niin... Onko tämä pesto oikein säilyy? No missä se? Itse kun nää, ei näe nykyään enää mitään. Avattu pakko. Se on jääkaapissa parasta, niin ei tässä sanotakaan, onko tämä säilyy. Tämä on hyvä, mutta aika suolasta. Että ei sitä paljon kerralla kyllä tuu syötyä. Eerikki. Ainakin home-itiöille. Joita tuolla ulkona on. Vai Eerikin äiti? Näyttääkö Eerikin äiti samalta kuin minä? En ole antanut pojalleni kyllä Eerikkiä nimeksi. On mulla kaksi poikaa, mutta ei ole sen nimisiä. Hitsi selkäänkin, kun se on aina kipeä. Oh. Kyllä se naksahtelee tuo alapalvuiden välinen rintaranka, mutta ai, aina se vaan kipeytyy. No niin, syvänpä sitä tää pötkylätä. Tää on sinne vähän kaikkea. Melkone riekale. Joo, mulla on hierontarulla. Ja mä saan kyllä naksautettua sitä
Kun siis mullahan on skolioosi, elikkä... Ja se tekee sen, että rintaranka on jäykkä. Se pitää naksutella. Ja sitten taas vastaavasti lanneranka on yliliikkuva. Sitä pitää varoa venytellessä ja muuta. Että... Mutta mä tässä jossakin vaiheessa keksin, että... Mä vois näytän. Katsokaa, miltä mun ruokalautainen näyttää. Eikö tää ihan... Näytä hyvältä. Nyt tässä välillä voidaan näyttää, miten mä venyttelin. Siis. Kun minä otan tämmösen... Siis joukassa mä tän opin, tai siis huomasin, että tälleenhän ne venyy hyvin, hyvin kun tuota... Mitenkä minä en mahuttunut kuvaan. No kuitenkin. Leveä haara-asento ja tälleen joukassa venytellään näin. Niin mä huomasin, että tässä kun se, ne saa ilmeisesti ne nikaamat vähän niin kuin... Kun ne menee alaspäin, siis selkä, niin tota, ne saa vähän niin kuin venyä siinä, niin sitten ne naksahtaa paremmin. Tälleen mä monesti aina naksautan sitten. Mutta okei, aina ne ei mennä naksata edes tollain. Mutta se olisi nimenomaan hyvä sitten niin kuin olla semmoisessa ylösalassa. Okei, se kippilauta voisi olla tosi, tosi hyvä. Tosin mun pitää varoa sitten alaselkää, koska ne on yliliikkuvat, ne nikaamat, niin tuota, ettei siellä... tapahdu mitään isompaa. Mutta joo, se onkin semmoinen ohje. No ennen ei ollut hierontarullia. Mä kävin siis joskus tosi kauan sitten fysioterapeutilla, niin se sanoo, että sitä pitäisi venyttää just silleen, että menet makaamaan selälleen ja semmoinen tiukasti kääritty lakanarulla vaikka silleen, että aina siirtää sitä pikkuhiljaa niin kuin eri kohtaan siinä lapa-aluitten välissä, niin tota, se venyttää sitä. Joo, se rulla on hyvä. Siis mulla on semmonen rulla. Mutta okei, se... Välillä tuntuu, että se, siinäkin olisi hyvä, että olisi semmosessa... Että ne, niin kun ne nikaamat ei ole niin... Pääseekö liveen? Tarviiko sitä kysyä? Pääseekö aijen ja että sä haluat niinku... En minä ota mitään lapsukaisia liveen. Ja mistä mä tiedän mitä te ota.
koska mä aloitan YouTubeen nämä videot ja minä en halua siihen ketään nyt kyllä ylimääräisenä. Tässä on monenlaista sörsseliä. Tässä on suipopaprikaa, sitten tommosia versoja, tomaattia, atrillimakkaraa, tofuakin siellä on vähän, pestoa, Lidlin chilikastiketta, joka maistuu kyllä ihan ketsupille, puolukkasosetta. Olikos vielä muuta? Niin, hummusta. Semmosta. Nyt ei jääkaappissa oo paljon mitään. On siellä perunassa sen jauhetta ja makaroneja. Mutta kyllä mä yritän mahdollisimman paljon vältellä noita hiilareita, että ja se on jännä, kun välttelet hiilareita, niin sitten on pakko syödä kasviksia. Tulee syötyä enemmän kasviksia. Se on ihan fakta. Miksi sinä haluaisit olla livessä? Ja hei, virtaa 8% kääkä. Missä mun laturi? Täällä. Seitsemän prosenttia. Ja tää live vaan vie hirveästi virta. Unbelievable. No, mene sinne reikään. Okei, täytyy vaihtaa syöntipöytää. Mutta 6% voi olla, että mä loppuu kesken, mutta jos niin käy, niin 5%. Kyllä ihan uskomaton. 4. Miksi tää vie enemmän virtaa kuin mitä laturi antaa? Ärsyttävää. 3%. Elikkä varmaan loppuu kohta, mutta jos niin käy, niin minä jatkan syömistä ja jatkaakaan työ, mitä satutte tekemään. Mutta minä pystyn varmuuden vuoksi tähän syömään. 1%. Että hei parolla. Jos syö salaattia, niin pitää kyllä olla hyvä kastike. Tai tälleen niin kuin hummusta ja pestoa ja kaikkea. Mahdollisesti teen uuden liven, jos tämä loppuu.
Mutta eipä vielä loppunut kumma juttu. Hei, nyt on 2%. Elikkä ei se lopu. Mutta mitäs työ puuhaatte? Ootteko te kotona vai koulussa? Kuulostaa vähän, että nuoren puoleisia ollaan siellä. Mutta ei iällä ole sinänsä mitään merkitystä. Niin eilen tein ruokaa tuossa pihalla, niin oli kyllä niin ihanaa. Siis siellähän on kuitenkin aika lepposa lämmin keli. Vaikka onkin ankeen pimeätä ja kosteita. Mutta hyvä. Grillauskeli. No ei se nyt grillausta ollut varsinaisesti, mutta... ulkoruokintaa kuitenkin. Oletteko maistanut hummusta? Joo, kuulostaa omituiselta kikhernetahna, mutta... kaikkea kannattaa maistaa. Joo, 3%. Ei se nyt loppunut. Ei ollut hätä tämän näköinen. Mä syön nyt sormiruokaa. Mutta kylmä täällä on. Olisi kyllä ihana, kun saisi sen kamiina. Itse asiassa mä en tykkää semmosia kattoo mukbangeja esimerkiksi, kun ne syö sormin. Nyt mä ite mässytän tässä sormin. Hei, mulla on thaimaalaisesta yhdet tuota otin tämmöset, mitkä ne on, tikut. En tiedä mikä siinä on. Miksi on kiva katsoa, kun ihmiset syö? Se on jotenkin niin siistin näköistä, kun ne syö tuota, tikuilla. Tosin en minä ole mestari tässä, mutta kai sitä nyt suunnilleen pystyy.
Pysyykö vai eikö pysy? Ei ihan perinteistä aasialaista makkara. Vai onko, en minä tiedä. Mutta kyllä on atrillimakkarassa näköjään semmonen kuori, että siihen ei mun raatteluhampaat kyllä pysty. Ei ollut ongelmaa tuolla, kun jos grillaa, se paistuu kunnolla se kuori. Niin. Mutta tälleen se ei meinaa mennä poikki millään. Ei mene poikki. Iskee kramppi käsiä käteen. Mitenkä ne osaa jo lapsina näitä käyttää? Hei, onnistu. Ottaa käteen. Tämähän jumpataan. Minuutilla. Miksi mulla iskee kramppi käteen? Sama lihas kuin tuota sukkapuikoillakin. Ärsyttävä. Okei, en syö enää näillä. Hei, mites siellä menee? On nyt vähän laihat eväät siihen nähden, että mä en ole tänään syönyt vielä mitään. On tässä kyllä paljon rasvaa. Hummuksessa on rasvaa. Ja pestossa on rasvaa. Makkarassakin on rasvaa. Puolukkahillossa on sokeria. Ja omenamehussa on sokeria. Luettelen. No, siksi kun joku kysyy. Varmaan siksi. Nyt kun olisi vielä koira, niin tämä menisi kyllä kuumille kiville, mutta kun ei ole. Kissoille annoin eilen makkaranpala, niin ei ne syönyt sitä.
kiloa sokeria ei kuule riitä, vähintään 10. Mutta ei muuten tee yhtään mieli mitään jälkkäriä. Oli semmoset sokerit nyt siinä, että ei tee jälkkäriä yhtään mieli. Jaa. Eikö sä luetella? Mitäs sitten? Nyt ei ole oltava siinä, kun te olette siinä laturissa kiinni, että se tiedätte. Joo. Se näköjään pysyy kamera päällä, vaikka kirjoittaa välillä jotakin muuta. Mitenköhän silloin, jos vastaa puheluun? En ole viittinyt kokeilla, jos on jotakin. Tuleeko se kuuluuko se puhelu sitten tässä näin, jos mä nyt vastaan. Kesken kaiken joku soittaisi ja mä vastaan puheluun, niin kuuluuko ne kaikki tässä? En tiedä. Siksi mä oon aina sammuttanut sitten livet silloin, mutta mä en tiedä, tietääkö joku muu. Itse asiassa pitäisi kyllä vähän tiskailla. Pitäisi kyllä vessassa. Kello on 3. Tässä on vielä hyvin aikaa. Niin sitä tietääkö, että siis jos joku soittaisi mulle vaikka nytte. Niin. Ja mä en laittaisi tätä liveä kiinni, niin kuuluuko se puhelu tänne? Kyllä kai, ainakin mun puhe kuuluisi sitten. Entäs sen, joka soittaa mulle? En tiedä. No entäs nyt sitten, jos mä tossa, entäs nyt sitten, kun mä tässä nytten äskenkin vastasin, no entäs sitten tässä, kun jos vastaa viestiin näin, niin se ei varmaan siinä katkea, koska siinä ei käytä mikrofonia. En mä osaa, mutta kyllä mä välillä yritän vähän harjoitella ihan vaan kuntoilun vuoksi, koska se on kiva. En osaa. Mulla on liian. Pitäisi olla vähän semmoset hyllyvämmät paikat, että ne niinku heilus silleen kivasti tälleen.
No, katsotaanpas. Niin. Mutta kyllä kai kamera pysyy päällä. Minäpäs nyt katso tässä nyt ohi mennen vastaan viestiin nytten. Aha, ai se pysähtyi. Oikeesti. Jaa, onpas kumma. Miksi sen pitäisi pysähtyä, koska eihän kamera eikä mikrofoni ole silloin käytössä, kun viestiä kahtoo tai kirjoittaa. Jaa. Enpä olisi arvannut kyllä. Minkä ikäinen? No kuule tuota... Paljonko mä nyt täytän? Oikeastaan täytyy miettiä. Joo. No anyway, ensi vuonna voisi olla isot bileet, jos pitäisi. Mutta en mä taida pitää, kun se vaatii rahaa. Siis 50-set olisi ensi vuonna. Että sen verran. Elikkä 49 täytän ihan ensi kuussa. Elikkä 38 on nyt vielä hetken 30. Mä oon huomannut, mä puhun ihan puuta heinää, siis ihan pötyä. Siis mä puhun aika lailla sitä sun tätä. Oho. Oho. No, mites nytten, kun tuli testattua tämä, että vastasin puheluun, niin katkesko se vai kuuliko kaikki, mitä minä puhuin siinä? Nuorekas vaan, kiitoksia paljon. Joo, kyllähän niitä ryppyjä jo alkaa olemaan ja minä olen tämmöinen kuivanahkainen tyyppi, ohut, kuiva iho, niin tuota, kyllä se vaan rypistyy nopeammin. Että nyt tässä iässä sitä olisi oikein kiitollinen semmoisesta paksummasta ihosta, joka on vähän semmoinen rasvasen puoleinen, joka
teini-iässä ehkä ei ole ollenkaan hauskaa, mutta tässä iässä se on paljon parempi. Mutta nyt täytyy varmaankin sanoa teille, että heippa rallaa, kun kun tässä nytten on vähän muuta. No, en ihan vielä. 5 minuuttia. 5 minuutin varoaika. Niin, mutta sitten jos on tämmöinen kuivanahkainen yksilö, niin kuin minä olen. Joo, ja olen polttanut tupakkaa joskus 19-vuotiaana vuoden ajan säännöllisesti. Seura teki kaltaisekseen ja joo, mutta sittenkin jo sen vuoden jälkeen oli vaikea lopettaa. Jouduin kolme kertaa lopettamaan ennen kuin se vasta onnistui oikeasti. Ja senkin jälkeen joo, viikonloppuisin saatoin vähän poltella, mutta ei se sitten niinku, se pysyi viikonloppuina. Siis vähän kun jotakin naista väkevämpää nautiskeli, niin silloin teki mieli myös polttaa. En tiedä mikä yhdistelmä siinäkin sitten on. Ja no siitä nyt on sitten niin kuin, kauas siitä nyt on, melkein 20 vuotta. Sitten silloin tällöin saatoin vielä joskus savut ottaa, mutta ei edes niin kuin kokonaista tupakkaa yäk. Ja se on jännä, se on niin kuin, no sitten mä tykkäsin tästä vihreästä. Se maistuu paremmalle kuin mitä ihan normitupakka. Sen takiahan ei sitä myykään enää, koska se on, niin on huomannut, että se ihmiset tykkää sitä enemmän. Mutta vitsi, mulle tulee aina tämmöisiä ajatuskatkoksia ja sitten mä huomaan sen, että mä en tiedä mitä, onko nämä ADHD-piirteitä vai autismipiirteitä. Siis jokaisella ihmisellähän voi olla semmoisia piirteitä, vaikkei pisteet riittäisi ihan autismiksi asti, niin siis tämmönen tukan räpläily, tämmönen näin. Mä jotenkin huomaan, että se on vähän sama asia kuin kun mä telkkaria katsellessani tykkään kutoa tai syyä tai rassata sormia. Se auttaa jotenkin keskittymään. Mutta niin kuin nytkin mulla ajatus katkeeksi, mistä mä olin puhumassa tupakan poltosta ja joo. Saatan vielä joskus ottaa savut, jos joku jossakin tarjoaa, niin, mutta se on just niin, että otat 1-2 savut, niin sitten se maistuu pahalle. Mutta se on niinku täällä päässä on se ajatus, että se on hyvää. Vähän sama asia kuin joskus kahvi tuoksuu älyttömän hyvälle, mutta sitten se ei maistu kuitenkaan hyvälle. Tai meet Lidliin ja siellä on just paistetut tuotteet tullut siihen hyllylle, niin tuoksu on ihan älyttömän hyvää, mutta ei se maku ole sama kuin tuoksu. Mutta pitäisi tyytyä vaan siihen tuoksuun sitten. No, tupakassa ei ole kyllä tuoksukaan, ei innosta, mutta se on takaraivossa täällä kuitenkin. Mutta nyt